Ripkiltä aina kun tuu ulos. Nää feikit kattellisi, ne vaan haluu mut tuhoo. Mul ei oo plääni, mul on däämi. Mä en tullut tänne koskaan hävii. Miks sä katot mua aina niin vinoo? Eiks sä voi välillä opetella häviöö? Broidi usko mua, mä oon se king of hill. Bitch ässi, älä tuu ete koskaan puhumaan. Mä oon aina tottunut jo voittamaan. Ei mun tarvii enää kostaa. Sä oot joku bitch, lähet alhaalta. Mut kun mun ei ees tarvinnut sielt aloittaa. Mä olin jo ylhäällä friendien kaa. Mut oikeesti ne on jättänyt mua tähän saakka. Ei mä en tarvi ketään auttaa. Koska mä kerron mun storin teille kaikille. Ei mun tarvi enää olla five bitch. Ei mun tarvi, mä oon 5-star bitch. Älä koskaan puhu, mä en oo snitch. Katso mul on timantti, kulta kaulas, se on mun fine shit. Bitch ass, mä en edes tarvi mitään mimmiä. Ainoa mitä tarvi on mun spiffi. Katso, mä hissan niinku oisin Mowgli. Bitch ass, sä oot joku fucking Brody. Älä näe mua, koska sä oot phonies. Soitat mulle